saa tulla koettamaan. Kierrepakkula pää. Vihollinen on saapumassa käteeni osoittamasta suunnasta. Mitenkä tästä eteenpäin edetään? Tervehdys jälleen kaikille, koska sitä niin kovasti pyydeltiin, tänään me katsotaan, mitä Spurgu TV:ssä on tapahtunut viime tuotantokaudella. Pottukoira sai vihje, että hänen tukikohtaansa oltaisiin hyökkäämässä. Tämän takia Spurgu TV:n hahmot pitivätkin hätäpalverin altaassa. Piholle järjesty riviin! Vihollinen on saapumassa, käteni osoittamasta suunnassa, noin 2 kilometrin päässä. Imetään sitä naamaa, mikä vittu siellä naurattaa siellä rivissä! Onko teillä, kapteeni Kämäräinen, ohjeistusta, miten etenemme ja puolustaudumme? Emme puolustaudu vielä mitenkään! Aseto! Lepo! Mikä siellä rivissä naurattaa? Pottukoira ja kapteeni päättivät käyttää Pohjois-Koreasta tuttua sotatekniikkaa, jossa viholliselle näytetään kuinka suuri, vahva ja kykeneväinen teidän armeijanne on. Toivona siis on, että vihollinen tästä pelästyy ja poistuu sotatantereelta. Valitettavasti näin ei kuitenkaan käynyt, vaan pottukoira joutui kuin joutuikin taistelemaan ampiaista vastaan. Suuren taistelun ja reilujen miesmenetysten jälkeen Spurgu TV kuitenkin perääntyi ja myöhemmin saavutti sovinnon mehiläisten kanssa. He tosin menettivät mehiläisille 3 olutta ja kukkapenkin käyttöoikeuden. Mä en tiedä mikä se juttu on, mutta jos suomalainen mies kuvaa paskalta videota, niin hänen suustaan tulevat suurimmat ja viisaimmat sanat maailmassa. Saammekin seuraavaksi todistaa jokseenkin romanttista ripulisessiota. Katsokaa minua, minä kerron teille. Katsokaa minua silmiin, ihmiset. Minä olen teitä varten täällä. Minä olen teitä varten. Sinä katsot minua silmiin ja saat kontaktin minua. Minä olen sinua varten täällä. Sä voit katsoa minua silmiin ja me olemme ystäviä. Sä voit todeta sen näin. Ei tästä klipistä siis yhtään sen enempää, mutta vittu mulla meni päivä pilalle, kun mä opin, että Gangnam Style on K-poppia. Totta kai Potun ja hänen toveriensa kaltaisten alfa-urosten läsnäolo houkuttelee paikalliset naiset kilpailemaan lisääntymisoikeudesta. Pojilla oli siis tarjolla niin pillua kuin pilveäkin, joka kuulostaa aika optimaaliselta ajanviettotavalta. Tähän väliin meitsi plugaa, että käykää ostamassa mun tarroja jusunbalsit.com. Tosi hienoja tarroja ja ne on tolleen glitterisiä. Nyt on superchattien vuoro. Severi tosiaankin on homo. No toi video sai jo ikärajoituksen, niin ihan varmasti jos mä olisin puhunut noista Markopoin mussujutuista, niin se koko video olisi otettu alas. Se on vähän liian HC YouTubeen. Kertokaa kommenteissa, mitä mieltä ootte, saisko näistä hyviä videoita. Siellä postin parhaat kryptologit tai mikä vitun kryptofiologit tai jotain tämmöstä, niin yrittää selvittää meitsin käsialaa. Et älkää ihmetelkö, jos pakkauksella hetken aikaa kestää. Ei tullut yllätyksenä, että tykkäsit videosta, mutta että tykkäsit 24 euron verran. Et mähän en tosiaan saanut tosta Markoboy-videosta ollenkaan rahaa, paitsi just näistä superkiitoksista. Hän on jälleen ajoissa, ja hänellä on liikaa rahaa. Kiitos kaikille, jotka on jättänyt superkiitoksia ja ostanut tarroja. Potun ja tovereiden reissulla riitti kaiken näköisiä kissimirrejä. Hemosepäkissa. Hei! Mikä sun nimi on? Tuut se sylkyy. He nimittäin kävivät myös jonkin sortisessa eläintarhassa, ja oikeesti tää on yksi eeppisimmistä klipeistä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Se ensin katot vaan siinä, että hyvä, että mä en oo ton tiikerin kanssa samassa häkissä, ja sit siellä on pottukoira takana vaan silittämässä sitä niinku kissaa. Mutta ilmeisesti tiikeritkin ovat vain isoja kissoja. Kysymys siis kuuluukin, jos sä olet allerginen kissoille, niin olisitko sä allerginen tiikerille? Pikkuset pallit.
Pikkuset pallit on kapeilla. Pottukoira tekee myös pienen prankin kapteenille, heittämällä hänen puhelimensa uima-altaaseen. Potun kaverilla on about yhtä nopeat reaktioajat kuin keskiverto venäläisellä meikäläisen CS-tiimissä. Eli noin 3 arkipäivää. Arvatko sitä mitään? Vittu, viskasit minun puhelimen jumalauta. Mitä? Vihulla mua äsken, se tuhoaa kaikki tolle. Mitä tää tekee? Vittu, mitkä reaktioajat tällä ajalla, mitä vittuu tää vittu... Mitä randomit on aina vittu kyseenalaisia. Mutta muistakaa lapset, että vesi ei riko elektroniikkaa, vaan se kun vesi johtaa sitä sähköä väärään paikkaan. Jos sun puhelin on pois päältä, sä voit upottaa sen kokonaan veteen, ja kunhan sä et käynnistä sitä ennen kuin se on kokonaan kuiva, niin se toimii vielä. Tässä on siis hyvä mahdollisuus, että toi puhelin kesti ton pikku pulahduksen altaassa, vaikka se olisi ollutkin päällä silloin kun se lensi sinne altaaseen, koska se yleensä menee pois päältä aika nopeesti, ja sit se pitää antaa vaan kuivua hyvin. Mitä vattia? Ei vittu. Tämä ei ole todellista. Hyvästi Motorola. Puhelimen kohtalosta harmistuneena pojat tilaavat seurakseen Ladyboyn. Istu nyt, kun se sanoo, että istu. Kyllä, Mikko, istu. Ja en mä tiedä, ilmeisesti makuuhuoneklipeistä päätellen niillä on ollut jonkin sorttisia kakkaleikkejä siellä meneillään. Ladyboy, Ladyboy, täältä tullut. Mitä vittu? Mitä vittu? Kaikki. Paska saa perse vittu sä oos. Mitäs vittu, mitä tämä on? Vittu, paskaa! Mitäs paskarantuja tiellä on, vittu? Tämä on ystävällinen muistutus kaikille alle 180 senttisille miehille. Ruvetkaa tytyilemään, teistä ei ole naisen kumppaniksi. Terveisiin 177 CM. Mainittakoon tässä myös se, että eräänä päivänä pottukoira päätti aloittaa Twitchissä livestreamin, jossa kenties todistaakseen, että kaikilla naisilla, joita he olivat tapailleet tällä reissulla, ei ole pippeliä, hän niin oikeesti pani livessä jotain muijaa, et tiiäks, sillä oli ihan niinku lettu levällään, ihan kokonaan siinä kameraneessa, et niinku kaikki näky. Ja tästä saa tottakai Twitchiin vännit. Ja Kikissä jatku sitten meihemit. Joo, mä luulen, että tää video oli tässä. Tästä olisi voinut tulla pidempi, mutta ei tullu. Ja se on sun ongelma. Ei on mun ongelma, vaan sun ongelma. Niin vittu, harmittaako?